Aina on jotain teknisiä ongelmia, mutta kiitos teidän ihanasta tuesta. Ilman teitä ei onnistuisi yhtään mitään. Ei edes tämä keikka. Kiitos tosi paljon. Me ollaan Noora Louhimo Experience! Ja kuten huomasitte, koskaan meidän keikalla tiedä, mitä tapahtuu. Mä olen heti alusta tuossa meidän säväytystä. Missä? Mitä täällä tapahtuu? Mutta mehän ei jäädä miettimään menneitä. Me mennään eteenpäin ja seuraava biisi myös kertoo siitä, että silloin kun ollaan jääty vähän jumiin sinne, tiettikö, eiliseen päivään, niin pitää ravistella se pois itsestä ja mennä eteenpäin kohti uutta itseään ja hyviä juttuja. Seuraava kappale nimi on All These Yesterdays.